Onnea tuoreet vanhemmat! Olette kotiutumassa vauvan kanssa sairaalasta. Edessänne on ensimmäinen matka vauvan kanssa kotiin, joka tuntuu varmasti jännittävältä. Vauva tarvitsee aina autossa matkustaessaan turvakaukalon. Käytä turvakaukaloa, joka on asennettu autoon selkä menosuuntaan takapenkille. Kiristä turvakaukalon vyöt riittävästi. Huomioi tämä etenkin toppahaalarin kanssa. On tärkeää, että vanhempi keskittyy ajamiseen, ei vauvan viihdyttämiseen ajon aikana. Liikenneturvan nettisivuilta löydät ajankohtaista tietoa raskaana olevan ja lapsiperheiden turvallisesta autoilusta. Ensimmäisten päivien aikana kotona on hyvä rauhoittua tutustumaan uuteen perheenjäseneen. Äidin on hyvä saada levätä ja toipua synnytyksestä. Myös imetykseen on hyvä totutella rauhassa. Vauvan synnyttyä puoliso pitää usein vapaata, joka on tärkeää koko perheen hyvinvoinnin kannalta. Yhdessä kotona vauvan arjen aloittaminen tuntuu turvallisemmalta. Ensipäivinä opetellaan yhdessä vauvanhoitoa ja tulkitsemaan vauvan viestejä. Vauva viestii monin eri tavoin, ilmeillä, eleillä ja itkulla. Näitä viestejä vanhempi oppii tulkitsemaan, kun viettää aikaa vauvansa kanssa. Yleisimmät itkun syyt ovat nälkä, väsymys, kylmä tai kuuma, läheisyyden tarve, märkä vaippa, kipu tai sairaus. Vauva tuntee itsensä turvalliseksi ja rakastetuksi, kun vanhempi jaksaa olla vauvan lähellä ja yrittää rauhoittaa vauvaa. Vauvan viesteihin on hyvä vastata nopeasti. Näin vauvan perusluottamus ja turvallisuuden tunne alkaa kehittyä ja vuorovaikutus vauvasi kanssa syvenee. Kaikki vauvat itkevät joskus. Toiset vauvat itkevät enemmän ilman merkittävää syytä. Koliikilla tarkoitetaan vähintään 3 tunnin itkua, vähintään 3 päivänä viikossa, vähintään 3 viikon ajan. Jos et itse pysty käsittelemään vauvan itkua enää, anna vauva hetkeksi toiselle aikuiselle. Jos olet yksin, rauhoita itseäsi esimerkiksi hengittämällä syvään. Voit myös laittaa vauvan turvalliseen paikkaan ja näin pääset itse rauhoittumaan esimerkiksi toiseen huoneeseen. Mene vauvan luokse, kun tunnet olosi rauhallisemmaksi. Vauvaa ei saa koskaan ravistaa. Ravistelusta voi aiheutua vauvalle aivovaurioita. Pyydä apua tarvittaessa lähipiiriltä tai neuvolasta. Vauva pitää läheisyydestä, lämmöstä ja varmoista otteista. Vauvaa nostettaessa alustalta käännä vauva kyljelleen ja nosta ylös. Tällöin vauvan vartalo ja niskan lihakset pääsevät aktivoitumaan ja päänhallinta paranee. Vauvan päätä on hyvä tukea ensimmäisten kuukausien ajan, koska niskan hallinta on heikkoa. Hellä ja varma käsittely edistää vauvan keskushermoston kehittymistä, motorista kehitystä ja auttaa vauvaa hahmottamaan omaa kehoaan. Ensimmäisinä kuukausina vauvalla ei ole vuorokausirytmiä, mutta rutiinit ja arjen säännöllisyys tukevat rytmin muodostumista. Vastasyntynyt nukkuu noin 16-20 tuntia vuorokaudessa eri mittaisissa pätkissä. Vauvan hoito tehdään öisin vähäileisesti ja mahdollisimman hämärässä, jotta vauva hiljalleen oppii yön ja päivän eron. Vanhemman eleet, äänensävy, kosketus, käsittely ja ilmeet viestivät vauvalle rauhoittumisesta ja vastaavasti myös aktiivisemmasta vuorovaikutuksesta päivällä. Turvallisin paikka vauvalle on oma sänky. Vauva voi nukkua vanhempiensa kanssa samassa sängyssä, kunhan vauvan turvallisuudesta huolehditaan. Vauva tulee nukuttaa aina selällään. Ihon kautta vauva luo käsityksen ympäröivästä maailmasta. Vastasyntyneen hikirauhaset eivät vielä toimi, siksi vauvan on vaikeampi säädellä kehon lämpöään. Vauvan normaali kehon lämpö on 37,5 astetta kainalosta mitattuna. Ihokontakti vanhemman kanssa vahvistaa vauvan immuunijärjestelmää, koska vanhemman iholta siirtyy suojaavaa bakteeristoa vauvan iholle. Ihokontaktin myötä vauvan stressihormonitaso pysyy matalampana, kehon lämpö- ja verensokeriarvot pysyvät tasaisempina ja vauva itkee vähemmän. Vastasyntyneen vauvan iholla voi olla hentoa karvoitusta, kinaa, turvotuksia ja erilaisia näppylöitä, ne häviävät itsestään. Vastasyntyneen ihon lievä kellastuminen on normaalia. Kellastumisen aiheuttaa bilirubiini, jota syntyy veren punasolujen hajotessa. Maksa käsittelee bilirubiinin ja se poistuu ulosteen mukana. Vastasyntyneen maksa on kuitenkin vielä kypsymätön ja se oppii käsittelemään bilirubiinia vähitellen. Tarvittaessa keltaisuutta hoidetaan sinivalolla sairaalassa.
Vauvan vaippa-alue, kasvot, korvantaukset, taipeet ja kädet pestään päivittäin. Pelkkä kädenlämpöinen vesi riittää puhdistukseen. 1-2 kylpykertaa viikossa riittää ja vauvan ihoa rasvataan vain tarpeen mukaan. Vaihda vaippa tarpeen mukaan, eli jos vauva on pissannut tai kakannut. Vauvan kakka on syntymän jälkeen tummaa, hajutonta ja tahmeaa, jota kutsutaan pihkakakaksi. Ensipäivien aikana uloste muuttuu normaaliksi kakaksi. Ensimmäisinä vuorokausina pissan mukana voi tulla uraattisakkaa, joka näkyy tiiliskiven värisenä eritteenä vaipassa. Tämä häviää, kun pissamäärät kasvaa. Käytä pesuun vettä. Pissavaipan jälkeen ihoa ei välttämättä tarvitse pestä. Ilmakylpyjä on hyvä antaa päivittäin, jotta iho saa kuivahtaa. Tarvittaessa käytä vaippa-alueen ihonhoitoon talkkia tai sinkkivoidetta. Napatynkää hoidetaan 1-2 kertaa päivässä veteen tai ihon desinfiointiaineeseen kastetulla pumpulipuikolla. On tärkeää puhdistaa napapohjaa myöten ja kuivata myös hyvin. Tynkä irtoaa useimmiten noin viikon iässä. Tyngän irrottua navan pohjaa jää haava, joka saattaa tihkuttaa verta ja kudosnestettä parikin viikkoa. Puhdistusta tulee jatkaa, kunnes vuoto loppuu. Vauvan kyyneltiehyet ovat usein vielä ahtaat ja siksi silmät rähvivät helposti. Vauvan silmät puhdistetaan tarvittaessa pehmeällä veteen kastetulla manulapulla ulkonurkasta sisänurkkaa kohti. Mikäli silmät rähmivät voimakkaasti puhdistamisesta huolimatta, voi kyseessä olla silmätulehdus. Ota tällöin yhteyttä lääkäriin. Vastasyntyneellä voi olla pitkätkin kynnet, joilla hän saattaa raapia itseään. Siksi on hyvä käyttää puuvillalapasia tai umpikärkisiä podeja. Kynsien leikkaaminen onnistuu helpoimmin vauvan nukkuessa tai kun vauva on rauhallinen imetyksen tai kylvetyksen jälkeen. Kynsien leikkaamista ei suositella ennen 2 viikon ikää kynsivallin tulehtumisriskin vuoksi. Vastasyntynyt hengittää nenän kautta ja nenäontelo on ahdas. Siksi vauvat tuhisevat ja aivastelevat paljon. Tukkoisuutta voi kokeilla helpottaa keittosuolla tipoilla laittamalla niitä useasti päivässä. Alle 3 kuukauden ikäisellä pitkittyneet flunssan oireet ja yli 38 asteen kuume vaatii aina lääkärin arvion. Vauvalle puetaan riittävästi vaatetta vuodenajat huomioiden, koska lämmönsäätelykyky on vielä keskeneräinen. Kädet, jalkaterät ja pää on hyvä suojata ensimmäisten viikkojen aikana sisälläkin. Vauvalla on riittävästi vaatteita, kun niskasta tai vartalolta kokeiltaessa iho on lämmin ja vauva on tyytyväinen. Kesävauvan kanssa ulkoilun voi aloittaa pian kotiutumisen jälkeen. Talvivauvan ulostotuttaminen on hyvä aloittaa 2 viikon iässä hiljalleen aikaa pidentäen. Pakkasrajana ulkoilulle on 10 pakkasastetta. Huomioi myös viima, ilman kosteus, auringonpaiste, hyönteiset ja lemmikkieläimet nukuttaessasi vauvaa ulkona vaunuissa. Kodin turvallisuutta on hyvä pohtia jo ennen vauvan syntymää. Suurin osa lasten tapaturmista sattuu kotona ja hyvällä suunnittelulla monet näistä olisi ennaltaehkäistävissä. Keskeistä pienten lasten tapaturmien ehkäisyssä on vanhempien läsnäolo ja jatkuva valvonta. Hoitotilanteissa lasta ei tule jättää hetkeksikään ilman valvontaa hoitopöydälle tai paikkaan, josta vauva voi pudota. Vastasyntyneen vauvan vanhemmat kokevat monenlaisia tunteita hoitaessaan uutta perheenjäsentä. Ensimmäiset päivät ovat jännittäviä, luota omiin vaistoihisi vanhempana. Kotiutumisen jälkeen voit kysyä neuvoja naisten osastolta tai neuvolasta.